Tästä tulee mielenkiintoinen seikkailu. Tää on tässä, että me kuuluu siinä fasaniteitä ja reittejä. Huomenta vaan. Meillä matka jatkuu kohti Raimattia, Kataloniaa ja Raimatin viinitilaa. Tänään meillä on Raimatin viinitilan vierailu. Vielä kiitos Pepelle ja Tuijalle. Oli tosi kivat 2 päivää. Vietettiin heidän kanssa tuolla Torrellassa, Camping Torrellassa 2. ja sitten käytiin siellä Marinador aavekaupunki niin sanotusti. Ei varmasti ole turistiaika aavekaupunki, mutta nyt kun siellä ei ollut ketään, niin sekin oli aika hämmentävä. Mutta hienoa maisemaa täälläkin tässä körötellään. Pitäisi 2,5 tunnin päästä olla perillä. Tommonen ikävä matkaseuralainen nyt tässä mukana kuin flunssa, eli meikäläinen nyt onnistui saamaan jostain flunssan päälle ja varmaan vähän äänestäkin kuuluu, että se on matala, mutta eipä siinä. Ei anneta periksi. Vähän droppia tauluun, niin kyllä tää tästä menee. Nyt on kyllä selkeästi reissun tuulisin päivä. Tässä on ihan tosissaan pitää ratista kiinni ja ohjaa tätä purnukkaa. Pysytään ladulla niin sanotusti. Auto heiluu kuin heinämies tässä tuulessa. Ja... Kameramieskin heiluu kuin heinämies. niin. Että ihan todella kova. Ja tulee puuskittain vielä niin kuin yhtäkkiä aina, niin sivutuuli vielä kaiken lisäksi. Se on tonkin kylkyt tossa, katteessa on kyljelleet toki purjet tossa. Mut siis nyt täytyy sanoa, että nää on jopa vaarallisia puuskia, että se nappaa yhtä äkkiä. Kova tuuli koko aika, mutta tulee semmosia ihan järkyttäviä puuskia, että se niinku tuntuu, että auto lähtee niinku ihan niinku lapasesta, että tässä on niinku oikeasti pitää ratistakin. Ei nyt tuu ihan just mieleen vähän aikaa, että olisi näin kovissa puuskissa niin ajanut. Ei nyt heti muista. Mutta eiköhän tää tästä. Tästä tulee mielenkiintoinen seikkailu. Tää on tässä, että me kuuluu siinä fasaniteitä ja reittejä. On. Tätä vartenhan täällä niin kun aika makea tää retkeillä. Takana. On. Makea. Ripa. Joo, meni mielenkiintoisesti. Katsotaan miten ja millä tavalla päästään. Nimittäin tuossa oli ramppi, mistä meidän piti mennä, niin siellä oli poliisit sulkenut sen ja siellä rekkoja perutteli ja en tiedä yhtään syytä miksi. Mut siitä nyt ei ainakaan mennä sinne, että katsotaan minkälainen reitti meille nyt sitten tästä kehkeytyy ja on meillä vielä vähän aikaa käppiä vielä sinne meidän vierailun alkamisaikaan, mutta mielenkiintoisia hetkiä eletään. No, nyt ollaan täällä Leidan provinssissa justiin ja äsken tankattiin koko reissun edullisinta naftaa, oli 1029.
taas vähän huomaa, että tullaan viinialueelle, kun viiniköynnöksiä on. Koska ja kuinka paljon. Aika helppo oli tulla, jos tää oikein. Jos ollaan oikeassa paikassa, niin sitten. So you are in front of the village of Raimat. Ollaan nyt Raimatin kylän keskustassa. Judith, joka toimii meidän Raimat viinitilan vierailun oppaana, kertoo, kuinka kavaa valmistavan Codorniu viinitalon omistaja Manuel Raventos päätti vuonna 1914 ostaa Raimatista 3000 hehtaaria joutomaata kasvattaakseen kuohuviinin valmistukseen omat rypäleensä. Raimat oli silloin täysi autiomaata, mutta sen ympäröivät alueet oli tunnettuja aromaattisten hedelmien tuotannosta. Raventos myös tiesi Raimatin läpirakennetusta Aragonin ja Katalonian vesikanavasta, joka tuo alueelle jäätiköiltä sulanutta vettä. Tämä mahdollistaa parhaan mahdollisen vedensaannin rypäleiden kasvatukseen. Tämän takia Raventos päätti perustaa Raimatin viinitilan ja rakennutti samalla sitten 100 taloa eli Raimatin kylän viinitilan työntekijöille. He programmed to build the winery and the village of Raimat in the middle, because the village you're seeing, the village of Raimat is nothing else than a colony of employees. Viinitilan lisäksi kylästä löytyy tietenkin Raimatin linna, joka sijaitsee tämän kukkulan päällä. Mennään katsomaan sitä, katsotaan päästäänkö autolla, mahutaanko tästä portista läpi. Here you have a nice view of the village. Yeah, of the village. Yeah, and the winery also. Yeah, there is a winery. But... Yeah. And the white mountains. Yeah. These are the Pyrenees. Pyrenees. Yeah. This is why we have snow. Yeah, okay. Jaha, tosta portista sitten ei mahutakaan enää läpi, eli loppumatka mennäänkin kävellä. Siinä on yksi neste. So, what kind of grapes you grow here? Kysyessäni, mitä rypäleitä he kasvattavat, Judith kertoo, että tuottavat edelleen chardonnayta kuohuviiniin ja lisäksi pinot noiria, cabernet sauvignonia, tempranilloa, mutta yllättäen myös albarinoa, joka kasvatetaan perinteisemmin luoteessa Espanjassa, jossa on kosteampi ilmasto kuin täällä Raimatissa. Täällähän on kuiva ja mannermainen ilmasto. Näiden lisäksi Raimat kasvattaa myös Malbecia, Petit Verdota, itse asiassa yhteensä 16 lajiketta, joka on kyllä melkoinen määrä. And you see here you have a nice view of part of the plot, and this is the castle of Raimat. Raimatin linna on alun perin keskiaikainen arabilinna, joka on kokenut sittemmin useita restaurointeja, suurimman viimeisen restauroinnin 1800-luvulla. Nykyään linnan omistaa Raimatin perhe ja sitä käytetään lähinnä juhlien järjestämiseen. Raimat on yksi viinituotannon kestävän kehitykseen pioneereista, ja nykyään siitäkin on menty eteenpäin, sillä heillä on 700 hehtaaria luomuna viljeltyä viinitarhaa. Nyt ajetaan takaisin tähän varsinaiselle viinitilalle ja lähdetään tutustumaan Raimatin tuotantotiloihin ja viinikellareihin. Okei, nyt tultiin Raimatin ensimmäiseen viinituotantotilaan, joka on rakennettu 1918. Siis tää on ihan huikean kokoinen hallityyppinen rakennus, jossa on valtavia ruostumattomasta teräksestä tehtyjä tankkeja, joissa noita viinejä sitten valmistetaan. Ja täältä löytyy sitten tammitynnyriosasto, missä ikäännytetään viiniä. And then here you can check
R stands for Raimat. 11 means the year when the barrel was bought. A for American, F for French. H for high toasted. M for medium toasted. Then these are the initials of the supplier that we work with, the cooperist, Marcel Cadeau, and this is the barrel number 12 that we bought to that supplier. Okay. Because we enjoy working with many different suppliers, we repeat with these things that we have enjoyed, and we change. We're always trying to test, to try to find new things to do, to give different styles. Hei, wow! Nyt päästään maistamaan suoraa terästankista lähes valmista viiniä. Yes! Tää viini on jo ikääntynyt tammitynnyreissä ja nyt se käy terästankeessa niin sanottua viinihappostabilointia. Eli kylmän lämpötilan avulla viinistä erotetaan pitkän kypsytyksen viinihapossa aiheuttama viinikristalli, joka sinänsä on ihan hajuton, mauton, ainoastaan esteettinen haitta, mutta monet viinitekijät haluaa sen poistaa viinistä. Tämän jälkeen käytännössä viini ainoastaan suoratetaan ja se on valmista pullotettavaksi. Easily recognized. It's so cold. It's really cold. Yeah. Myös Raimatilla on oma viinipyhättönsä, viinien hautausmaa ja museo, jossa voi tutustua sen historiaan. Tunnelmoidaanpa hetkinen. Seuraavaksi päästään maistelemaan viinejä Raimatin viinintekijän Elisabeth Fikerasin opastuksella. Hän kertoo meille tarkemmin heidän filosofiasta ja tavasta valmistaa viiniä ja kuinka eri toimenpiteillä he voivat muokata viinin tyyliä haluttuun suuntaan. This one, you are going to smell more this kind of grapefruits. We say stone fruits, peaches, apricots. My favorite. We pick it in different moments of the harvest. Then you've got 3 different profiles of the Chardonnay, and you can blend it and make more or less every year the same style of wine. So in some wines you can Olihan taas ikimuistoinen viinitilan vierailu. Nyt ei muuta kuin jatketaan matkaa kohti Ranskaa ja Châteauneuf-du-Papeta. Niin kuin navigaattori kertokin, niin 4 kilometriä tätä serpenttiinitietä sitten lähdetään alaspäin ja maisemat on kyllä niin kuin huikeet. Eli tuolla näkyy nyt toi linna, minkä pihalla me yövettiin, tai linnan rauniot, ja se on se tosiaan niin kuin paavin tai paavien entinen linna.